No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jon Tuloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää video aiheena on, että miksi mä hautasin mun snapin. No. Joku. Epäili. Että mä olisin lähettänyt mun alapään kuvia. Ei se siitä johu. En mä kyllä mun mielestä lähettänyt. Ja sen takia mä hautasin mun snappi oma mun virheeni takia. Koska mä menetin hermo, koska se ei lähettänyt kunnolla niitä videoklippejä. Siinä soi jonkun musiikki. Oli tarkoitus yhdelle tytölle mennä, mutta mitäs te on niin hidas netti ja sit se ei halua en lähettää sitä eteenpäin, niin mä päätin sit poistaa koko sovelluksen ja mä en siitä olisi tiennyt tai arvannut, että tästä tapahtuu näin, että Google Play ei antanut niin heti ladata sitä. Siinä oli jotain ongelmia. Aina kun mä pistin asenna, niin sit se tyssäs ja lopetti asentamisen. Monta kertaa se teki niin, ja siinä oli jotain orona. No mä odotin, sit ei ladannut, ja sitten taas uudestaan sama syssy, ja se jäi monta kertaa, ja sit vihdoin ja viimein se rupes asentamaan se, ja no sit kun mä pääsin snappiin uudestaan, mä laitoin kirjoitus sisään, ja laitoin J-sarajuuren sinne. Ja mun mielestä salasana meni aivan oikein, mutta snappi vai valittaa, että hups. Salasana tai sähköposti on virheellinen. Mä yritin sitä eilen monta kertaa. Aamulla, päivällä ja en mä aina illalla sitten enää jaksanut. Niin sit mä päätin, että mä hautan vanha snapin. Mä aloitan uuden snapin käyttäjällä sitten, kun ei enää vanhaina suostunut toimimaan. Niin siksi hautasin snapin. Ja joo, mä kyllä tein tästä aiheesta jo videon eilen, mut niin. Mä sitten tuli 15 minuuttia sitten hautajaislivestä niin pois, koska tunti tuli täyteen ja niin. Ja nyt se on hautattu. Nyt se on tosiaan hautattu ja. Joo, ja pidettiin hiljainen hetki, ja kyllä. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt tässä. Se on moro.